Tänään tehdään tanghuluja, eli hedelmiä ja marjoja sokerikuoritteella. Ensin hedelmät ja marjat pitää pestä ja sitten ne pitää tosi hyvin kuivata, että siihen tarttuu sokeri. Nyt aletaan laittaa marjoja tikkuun. Sitten laitetaan paistinpainulle sokeria, kokonainen mukillinen ja sitten puoli mukkia vettä. Ja sitten sekoitetaan. Nyt kun tää kuplii, niin pitää laittaa tähän päälle tätä. Ja sitten kylmää veteen. Ja sitten se pitää laittaa tuohon vielä odottelee. Nyt kun nämä on kovettu, niin testataan. Naama. Näitähän voisi vaikka tehdä mandariinista tai jostain muistakin hedelmistä tai marjoista.